Isä. Niin. Mikä on syntipukki? Syntipukki? Sehän on se hauska näytelmä, joka on filmattukin. Ei, ei. Tässähän sanota kysytään näin. Tietty viime aikoina oikeaksi syntipukiksi kolme kirjainta. Kolme kirjainta. Sehän on... Niin. Vai olette te sitä mieltä, että voi on oikea syntipukki? En tiedä. Olen vain jostakin lukenut jotain sellaista. Ymmärrän. Mutta eiköhän asiaa olisi ensin tutkittava. Joten tutkitaanpa tätä asiaa hetki. Ja kysytään näiden mielipidettä ensin. Ovat aivan mykkiä hämmästyksestä. Sillä niiden mielestä ihmisenkin pitäisi tietää, mikä on voin alkulähde. Sekä ymmärtää, että kysymyksessä on puhdas luonnontuote, joka valmistetaan ainoasta täydellisestä ravintoaineistamme, maidosta. Olette sitten kaupunkilaisia tai maaseudulta, raskaan tai henkisen työntekijöitä, miehiä tai naisia. Varmasti teille on seuraavissa kuvissa jotakin tuttua, mutta myös uuttakin. Maaseudun varhaisaamun hiljaisuuden rikkoo kuorma-auto, joka hyvällä vauhdilla kerää maidon tuottajilta ja kiidättää sen suoraan meijeriin. Muualla vallitsee vielä täysi rauha, mutta täällä sykkii kiireinen ja työntäyteinen elämä auton toisensa jälkeen saapuessa ja tyhjentäessä kuormansa. Maamme meijerit ovat nykyaikaisia laitoksia, joissa puhtaus ja hygienisyys on mahdollisimman täydellinen. Maidon käsittely alkaa täällä punnituksella. Jokaisesta maitoerästä otetaan näyte säännöllisin väliajoin. Tästä maidosta, mikä on ainoa täydellinen ruoka-aineemme ja mikä sisältää kaikkia tarvitsemiamme ravintoaineita, jalostetaan voita. Punnituksen jälkeen maito johdetaan suljettua putkistoa pitkin pasteroitavaksi. Pasterointi onkin hyvin tärkeä vaihe, sillä sen avulla varmistetaan maidon ja siitä jalostettavan voin terveellisyys ja säilyvyys. Tämän jälkeen maito johdetaan edelleen suljettua putkistoa pitkin separaattoriin, jossa voin varsinainen raaka-aine kerma erotetaan maidosta. Kerma jäähdytetään. Ja hapatetaan, jolloin se saa jäljittelemättömän raikkaan makunsa ja arominsa, jotka ovat tunnusomaisia hyvälle voille. Voin aikaansaamiseksi ei alkuperäiseen aineeseen maitoon lisätä mitään vieraita aineita, koska voi saa kaikki ruokahalua kiihottavat maku- ja aromiaineet, vitamiinit ynnä muut luonnostaan maidosta. Näin ollen voi on aito luonnontuote. Seuraa kirnuamisvaihe, jolloin suuret tuhansia litroja vetävät teräskirnut suorittavat kerman kirnuamisen. Pyörimisliike aiheuttaa sen, että voi rasva kiteytyy rakeiksi. Tässä vaiheessa voi suolataan ja kirnu lähtee jälleen liikkeelle ja vaivaa rakeet voiksi. Näin yksinkertaisesti syntyy voi, ravintoaine, joka on terveydellemme välttämätön. Voin arvon ymmärrämme, kun muistamme, että voi sisältää arvokasta voirasvaa yli 80%. Voirasva on energian ja terveyden lähteenä voittamaton, koska luonto on tarkoituksellisesti muokannut sen yli 30 rasvahaposta. Lisäksi voi sisältää tärkeätä valkuaista noin 2% ja välttämättömiä A, D, E ja K-vitamiineja.
Meillä Suomessa maito onkin ainoa luonnollinen A-vitamiinilähde, ja voista me saamme A-vitamiinin kaikkein luontevimmin. Voi on ennen kaikkea tärkein luonnollisen energian lähde. Esimerkiksi 10 gramman voinapin energiasisältö on 71,9 kilokaloriaa. Tiedättekö muuten, että maassamme on maidon ja maitotuotteiden tarkastus tarkempaa kuin minkään muun elintarvikkeen kohdalla? Näemme nyt, miten voi tarkastetaan vientivarastossa. Muuten kaikki voi on aivan samaa ja valmistetaan samoin kuin vientivoikin. Laadussa niille ei ole mitään eroa. Kaupassa esiintyy voi meillä joko irtovoina tai valmiiksi pakattuna. Tottumuksesta ostetaan edelleen tavallisimmin irtopainon perusteella, mutta mukavuussyistä on valmiiden pakkausten käyttö yleistymässä. No niin. Oletteko edelleen sitä mieltä, että voi on oikea syntipukki? Minä olen kohta 80 vuotta syönyt sitä. Ja voima on vielä kuin pienessä kylässä. Voimasta puheen ollen, te tarvitsette sitä. Tämä teidän syntipukkinne antaa sitä teille. Samalla myös paljon muuta. Nää vain kerroin, mitä olen lukenut. Niinpä niin. Lopuksi haluaisin sanoa kaikille perheen äideille. Aito, puhdas ja luonnolliselta aromiltaan herkullinen voi on korvaamaton teidän lastenne terveydelle. Se kasvattaa heistä terveitä ja voimakkaita yksilöitä. Isä. Niin? Vielä yksi sana puuttuu. Mikä on voittamaton? Nyt tämän jälkeen minusta tuntuu, että se on voi.